Mä oon Mari ja normaalisti tällä mun kanavalla touhuillaan kaikenmoista 5 sormella. Mutta nyt mä oon lähdössä kaupunkiin käymään eli Hämeenlinnaan. Ja siellä tehdään pieni kirpputorikierros. Katsotaan, tehdäänkö löytöjä ja mä toki esittelen teille muutamat kirpputorit, joilla ei käymään. Hämeenlinnaan oikein kirpputorien luvattu maa. Siellä on tosi paljon mun mielestä kirppiksiä ihan sen kaupungin kokoon nähden. Ja ei mitään mega isoja kirppiksiä, suht isoja kuitenkin. Ja niitä on monta. Tänään mä en varmaan tonne Kantolan puolelle mene, koska siellä menisi koko päivä ja mulla ei ole kauhean montaa tuntia aikaa. Käydään Keskusta-Kauriala Tiiliö-akselilla varmaan sitten kirppareita. Mutta nyt mä jatkan ajelua kohti kantakaupunkia ja nähdään sitten siellä kirpputoreilla. Ja rakennetaan lähestyy Tiiliötä. En tiedä mitä tuo on mun vasemmalle puolelle olla rakentamassa. Täytyy ehkä lukea jotain paikallisuutisia vähän enemmän. Ihan ekana ennen mitään kirpputoreja, niin mennäänkö Julassa. Ja käyn hakemaan sieltä pari semmoista etanaestettä mun kasvilavoihin. Ja josko sitten sais salaatit olla paremmin rauhassa. Mä oon tässä lastenkirppiskirahvin edessä ja seuraavaksi pistäydytään sinne. Täältä löytyy jopa meidänkin juniorin koossa vaatteita. Joo. Jotenkin tunsin itseni eksyneeltä tuolla kirpputorilla noin ison lapsen vanhempana. Alle kouluikäiselle löytyy tosi hyvin tavaraa, etenkin vauvoille. Mutta tommoselle 10 täyttävälle ei oikein kauhean montaa vaatekappaletta siellä ollut. Ja aikuisille myös hyvin niukasti. Äitiysvaatteita toki löytyy, mutta niille ei ole tarvetta. Joo. Pikkulapsiperheille. Joten jatketaan seuraavaa. No niin, nyt ollaan sitten Kaurialan alueella. Ihan meidän vanhoilla huudseilla. Ja tämän kirppiksen nimi on Vaikka ja mitä. Ja täällä mä oon muutaman kerran visitoinut aikaisemmin ja silloin on ainakin vaikuttanut tosi kivalta. Mennään sisään ja katsotaan mitä tänään löytyy.
Vaikka minä ei tuottanut pettymystä tälläkään kertaa. Siellä olisi ollut vaikka mitä. Ja tosi paljon oli alennuksessa olevia pöytiä. Ja mä ostin sitten tämmösen keltaisen retrovalaisimen. Ja nyt sit saa lähteä Ikean vanhan valaisin pois katosta. Nyt käydään vielä sitten viimeisenä tässä Luotsi-säätiön kierrätysmyymälässä, joka sijaitsee myös Kaurialassa. Onkin taas laitettu. Niin lisää, niitä tulee koko ajan, ja on paljon kirjoitettavaa. Suorittaa juhlissa. Niin. Kierrätyskeskus on kierretty ja sieltä löysin ilmaiseksi tämmösen lautasen. Ja sitten edullisesti Jumban Tony-sticksit. Pääsee verestelemään vanhoja muistoja. Ja sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, Kirpputori-loitsu Hämeenlinnan keskustan tuntumassa Hämeensaaressa. Joo. Enpä mä tuolta Kirpputori-loitsusta nyt löytänyt sitten mitään. Eli kotona pääsee sitten valaisimen asennukseen. Tulevaisuudessa varmaan käydään vielä ainakin noin Kantolan kirpputorit läpi ja katsellaan, mitä sitten sillä kertaa löytyy. Välillä sitä löytyy ihan vaatteita. Valaisimen mä tykästyin ainakin ihan täysillä. Keltainen yksi ihan lemppari väreistä. Ja se varmaan menee tosi kivasti ihan näräisematto pöytäliinatkin kanssa. Tänään ei tonne Kantolaan päin lähetä. Se on sitten toisen kerran hommia, että siellä on niin monta kirppistä vielä lisää. Muitakin täältä löytyy vielä. Niin näitä täytyy jakaa tällä eri videoille. Mutta kiitos kun katsoit videoa ja tilaa kanavan. Olisi tosi huippua, jos pystyisit jakaa tätä kanavaa eteenpäin, niin saataisiin enemmän katsojia ja seuraajia ja sitä myötä kanava kasvaisi ja saataisiin ehkä jossain vaiheessa parempaa kalustoa hankittua.
Mutta nyt kiitos ja nähdään ensi kerralla. Moi!